Ei muuta kuin nauhoitus, nauhoitus. Digitalisointi päälle. Joo. Tässä mä luulin sitä omaa Facebook-juttua, niin täällä nyt joku sitten, kuka se olikaan. Mä katson tästä ensinnäkin oman sivun, niin mä näen sen viimeisimmän tarinan. Yli kuukausi ilman viinaa ja tupakkaa, niin tässä on sitten tullut tällä kuin Kurvisen, Ismo Kurvinen. No nyt. Joo. Ismo Kurvinen väittää mulle tällaiset, siis 3 viikkoa oot ehkä ollut selvinpäin. No joo. Ne ensimmäiset viikot sen ryppäämisen jälkeen, niin ne oli ihan karmeita. Jumalauta, mitä liskoja. En nukkunut kyllä 2 viikkoa yhtään. Että nyt tulee uni niin hienosti, on tullut on kyllä, että ei mitään. Ja vittu, mä oon lääkärissä käynyt monta kertaa. Tai oikeastaan mä oon käynyt siis tuolla akuutti 24:ssa. Mua piti kaikki mun sisäelimet. Mä en tiedä, että sitten kun mä kävin siellä yhden kerran, ja yksi lääkäri sitten oli tulkinut ne verikokeet silleen, että mulla on jo älyttömän kauhean hirveä sokeritauti. Ja sitten se tuli mulle sanomaan, että hoito on aloitettava heti. Jos mä olisin 2 päivää aikaisemmin, mulla kävi ambulanssia kotona. Kaikki arvot ihan kunnossa. Sitten mä menen sairaalaan, niin mä saankin 2 päivän päästä mukamassa sokeritaudin. Mähän sitten karkasin sieltä sairaalasta. Tutkimukset jäi kesken. Tulin tänne kotiin tärisemään rapuloissani. Mä en muuten muista oikeastaan koko tammikuusta mitään. Enkä oikein tästä helmikuun alussakaan. Niin se lääkäri, jos mä olisin uskonut siihen ja jäänyt sinne, niin mä olisin kuin neula tyydy. Mä olisin hoidettu sokeritauti potilaana. Ja mä olisin saanut piikki ja piikin jälkeen ihan turhaan. Meinaan, kun mä seuraavan kerran menin sinne, niin mulla oli kaikki arvot aivan loistavassa kunnossa. Siis munuaiset, maksa, haima, mitäs muita elimiä niitä onkaan? Onhan siellä jotain muutakin kuin maksa ja haima. Joo, kaikki putsaantui, jumalauta, että oli kyllä, hyvin toimii munuaisetkin, kun saatana, kun pitkän ryyppyputken jälkeen kussikin oli melkein mustaa, saatana, mutta niin se vaan siitä sitten putsaantui, että hyvin toimii munuaiset, maksa ja haima, ja munuaisella virolainen lääkäri puhuu aika huonoa suomea. Ettei mä en ole välillä ymmärtää. Kyseli kaikkien paskan väristäkin, niin että oliko se niin kuin sinun nämä mustat housut? Mä sanoin, että no ei niin mustaa. Kaiken näköistä on tullut tehty, juu. Vittu, kun oli joku järkevä asiakin. Mutta eihän se nyt enää tuu päähän. Joo, 2 kertaa akuutissa, 2 kertaa täällä kävi mun rapulan aikana, kun luulin kuolevani. Mun oma lääkärikin sitten on tässä nyt, kun ollaan juteltu sen kanssa tätä näin, kun mä oon ollut nyt sitten silleen selvinpäin. Tää jätkä, tää Ismo Kurvinen väittää, että siis 3 viikkoa oot ehkä ollut selvinpäin.
No tietysti, siis, mutta kun sanonkin tuossa, että 3 viikkoa, tai siis 4 viikkoa ilman viinaa. Ja se ensimmäinen viikkohan oli ihan, mähän näin kaikkia hulluja juttuja ja kuulin kaikenlaista supinaa ja säpinää ja en pystynyt nukkumaan, pyörin vaan sängyssä ja se on kova paikka. Mutta niin se vaan kävi, että perkelee, että vaikka mä oon juonut 40 vuotta viinaa, niin mulla on kaikki noi kuitenkin just maksahaima, kaikki arvot aivan kohillaan. Niin kuin pitääkin. Ja mun oma lääkäri, se on vitu hyvä tyyppi. Se sanoi, että mulle, että ei sun välttämättä tarvitse olla viinaa juomatta. Kun et juo sitä niin rankasti, että juot heti aamusta 2 käsin. Että otat illalla muutaman kupin ennen kuin meet nukkumaan. Niin se voi jopa tehdä sulle tosi hyvää. Koska selvinpäin, kun sun on tullut, niin se on mennyt ihan makaamiseksi tämä, se koko homma silleen, että ei jaksa nousta peiton alta pois. Ei mitään. Voi, siellä sitten ollaan. Sitten on viime lauantaina mulla loppu toi, keuhkot on tosi huonossa kunnossa, että mutta kerron ensin tämän. Viime lauantaina kävin hakemassa, yritin apteekista saada sitä mun astmalääkettä. Niin, no eihän siellä ollut, sitä sai vasta tänään tiistaina. Joten tilasin silloin lauantaina, maanantaina vissiin tilasivat, niin tänään sain sen sitten, niin mun oma lääkärikin kirjoitti sitten noita kipulääkkeitä. Sanoi, että ne voi olla ihan hyväksi sulle, että kirjoitti 1 grammasia paratapseja 200 kappaletta. Olikohan nyt vittu 6 euroa. Eikö se purana perkele 10 puranaakin maksa 400 puranaa, niin eikö nekin maksa se 6 euroa? Se vaan sanoi mulle, että mä voin kirjoittaa sulle lapu, että sä oot vähän isomman törpön, ettei tarvitse ostaa niitä apteekin pikkupakkauksia. En mä nyt tässä ole mitään lääkettä tarvinnutkaan. Mutta tänään mä join vähän maistollista viinaa, niin oli ihan auto ihme homma, kun yhtäkkiä, kun mä tuosta telkkaa kattelin, niin tätä Suomen huutokauppakeisaria, niin yhtäkkiä vaan tuli sellainen olo, että nyt rentoutu lihakset. Että toi toimii mulle toi, eikä lääkäri mua kieltänyt juomasta. Sano vaan, että älä juo heti aamusta niin helvetisti, että otat illalla sen muutaman paukun, niin se on ihan ok mun tilanteessa, kun mulla on niin pitkä toi viinahistoria. Ja totesi, että kun ei se näytä käydä sun elimien päällekään ollenkaan. Että ne on ihan kondiksessa kaikki. Nyt täällä kauheasti kysellä, että tee video. Tee kännivideo. Niin en mä nyt oo sitten tehnyt. Mä en jaksanut, kun mä olin selvinpäin. Siinä selväpäisyydessä, nyt kun mä tänään ajoin reiluun 6 viikkoon niin polkupyörälli. Eihän siitä meinannut selvinpäin tulla yhtään mitään. Apupyörät siihen olisi täytynyt laittaa. Mä jaksoin ajaa tonne korjaamulle asti, perkeleen välillä huilasin siihen duoliin, siihen tankoon, kun ei saa henkeä. Ja sitten mä pääsin kotiin, niin mä olin niin väsynyt siitä saatanan reissusta, että en mä edes ottanut kenkiä pois jalasta, kun mä menin sänkyyn ja nukahin. Että mun täytyy nyt keuhkot saada toimimaan. Ja kyllä nekin kuulemma rupeaa toimimaan, kun pikkuhiljaa täytyy vaan ruveta tonttelemaan, käppäilemään, fillaroimaan silleen. Mutta totesin, että tuo tavallisella yksivaihteisella mummokonkelilla ajaminen, niin käy niin perkeleesti keuhkon päälle, että sitten on melkein talutettava ja sitten nojattava siihen sarviin vittu ja hengiteltävä.
Nytkin ihme, että näin paljon pysyy poskottamaan tässä, ettei, saatana, kun, ettei suu kuiva. Se on ollut tässä puheenjutuissa sellainen homma. Että suu kuivaa, ettei saatana saa sanotus, ei sanaa sanotuksi saa. En mä muita videoita tässä nyt ajatellut tehdäkään sitten, mutta kun on jotain pyydetty, niin otan sitten taas omasta naamasta niin kuin tällainen naama. Vittakö on taas nämä toiset silmälasit, missä on nämä, kun hajosi taas ne toiset. Aika pikaliimaa enää. Kuumaliimaa on, täytyy huomenna korjata. Pesukone perkelekään ei lähtenyt pyörimään, kun mä vähän aikaa sitten, tuossa pari tuntia sitten kokeilin. Ei se lähde toimimaan. Se täytyy avata vissiin huomenna. Et sellaista. Sen mä kyllä nyt on oikein keuhot niin huonossa kunnossa, että ei tuollaiselle yksivaihteiselle mitään, vaan olen yrittänyt etsiä tai kelasin läpi torin sivuja ja sitten laittelin tämän Parasolin nettikirppikselle ja kaikkea, että ostetaan sähköavusteinen polkupyörä. Niin kuitenkin silleen, että laittaisi pikkusen avustusta, että voisi vaikka 3-vaihteinen sähköpolkupyörä ja niin pikkuhiljaa saisi tuo jalat liikettä. Kun eihän se saattaa, kun eihän mun rapulassa muuta tehnyt kuin maannut saatana sängyssä selällään sen 3 viikkoa ja nyt mä oon sitten viikon ollut tässä silleen pystyssä ja kauppaan asti just jaksan kävellä tonne S-Markettiin perkeleen, niin kotiintulo on niin hirveä, että nää sitten kun vielä lopuksi sieltä tullaan ylämäkeen, niin sitten kun tulee tähän sisälle rappuun, ne raput pitäisi vielä kävellä, niin siinäkin pitää huilata välille, että niin huonot on keuhkot. Mutta kyllä se mun oma lääkäri sanoi, että kyllä siitä paranee, kun otetaan droppia. Eikä sitä nyt muuta yhtään ahdista hengitystä. Se johtuu heti, kun otti perkele pari tippasta viinaa. Se jotenkin saa sellaisen sykkeen päälle, että silloin niin kuin jotain muutakin jaksaa tehdä kuin olla vaan peiton alla. Täytyisi tehdä ruokaakin jotain nyt vielä tänään. Olisi kyllä banaaneet helvetinmoisen tertun. Se on ihme, että kun selvisin, että siitä, mä sanoin, että kun mä oon oikeastaan 40 vuotta juonut enemmän tai vähemmän niin kuin tosissaan viinaa, niin nyt kun mulla oli tällainen kuukauden katkos, niin kaikki ruoka maistui ihan vittu paskalle. Paitsi jotain mehumarja kiisseliä pystyi syömään ja hedelmiä ja hedelmäkoktailia sokeriliemessä. Niitä pystyi syömään, niin mutta ei niinku esimerkiksi kun mä paistoin ensin, kun mä ostin kananmunia 15 sieltä silloin kerran ja mä laitoin ne paistoon siitä pari ja laitoin suolaa niin kuin ennenkin, niin kuin yleensä laitetaankin. Niin hyvin vittu minkä makuisia, niin siis se suola hyökkäsi sieltä heti mun kimppuun silleen, että mä en pystynyt syömään niitä. Sitten mun paistelin seuraavan kerran, seuraavana päivänä taas niitä kananmunakkaita, niin en laittanut yhtään suolaa, niin oli ihan hyvää ja meni alas. Kaikki maistuu ihmeelliselle. Kaikki vittu, kävelykin täytyy opetella uudestaan ja puhuminen ja tietokoneen käyttö ei silloin rapulassa silloin yhteen väliin. Ei niin kuin mitään tajua, että mitä nappulaa edes painaisi. Niin tajuttomassa olotilassa ollut. Mun täytyy vähän katsoa tästä kamerasta, että onko täällä vielä muistia jäljellä. 4:20. Mistä sä sen tiedä, koska se tulee täyteen? Ihan sama. No ei oo oikein mitään. Siellä korjaamolla tänään pääsin kauheitten tuskien kanssa kautta, mutta minä ostan saatana sellaisen sähköpolkupyörän.
Mulle saa kyllä ilmoitella, jos sulla on myynnissä sellainen. Ei se tarvi uusi olla, mutta ei mitään lyijyakullista. Ehkä se täytyisi olla se L-Lion akku, jolla taitaa olla kes tai jotenkin parempi. Ja niitähän on eri wattisia niitä sähköavusteisia polkupyöriä. Tai sitten mun ostettava rollaattori ja löytävä siihen skopan kone. Ei sekään oikein. No, se on hauska. Ja mä sähköpotku laudalla mä en jaksa, niin se on niin pienet pyörät. Sen mä oon huomannut, silloin kun nukku kuuli kännissä, niin kävi niin perkeleesti, tuli selkä kipeäksi. Niin määhän se keksin sitten, mistä se johtuu. No, saatana munuaiset huutaa hoosiannaa siellä selässä. Mä kun oon tässä selvinpäin, niin mä voin nukkua koko yö selällään, eikä tuu selkä yhtään kipeäksi. Sellaisia juttuja. Juhla oli ihan karmees kunnos vittu fleda ja kaikki, kun mä vaan sängyn pohjalla nyyjäsin ja doing, doing, down, down, joka suuntaan sojotti joku hiusläjä. Pääsin sitten parturiin ja sain muutenkin, mutta tuo pesukone rupesi vituttaa, kun siellä olisi ollut pessävää pyykkiä kaiken näköistä, niin avaanko mä sen vai johan täällä taloyhtiöllä kyllä on tuo saunatiloissa pesukone. Vieläks täällä on muistia? On 1.50. Mitähän mä teille keksisin jotain hauskaa? En mä siittäis, niin joo. Noin. Jonnekin muuttaa pois sieltä Asikkalasta. Hollolan kirkolle. Mitäs mua haittaa, mihin se muuttaa? Mutta sillä on joku syy, että se haluu sinne. Ja ihan hyvä, että menee. Kyllä mä siellä pääsen kesällä käymään ainakin. Täältä ei ainakaan mutta kyllä nyt sitten meidän välillä, ettei pääse tulee ryppyvideoitakaan, kun ei oikein linja-auto taida kulkea täältä sitä kautta, että ollaan kirkonkylälle. Tässä menee ensin Lahteen ja sitten sieltä, että täytyy sitten odottaa kesää, että pääsee Magnalla räväyttämään. Joo. Jaha, se on kaiken näköisiä kirjoituksia tullut. Kauheasti videoita toivottaisi, mutta kun ei ole mitä kuvata. Tällaisia oman naaman kuvia, pallinaaman kuvia, näitä selityksiä sitten olisi. Mun tietysti jotain tarinoita tuosta uudesta vuodesta, kun meillä oli aika jännittävä se, silloin kun täällä ryypättiin. Niin noin.